No niin, maanantaita tässä vähän tämmöistä pikku ruokakokkinurkkausta ajattelin tehdä. Tosiaan tässä on Lidlissä just tultu ja ostin porkkanaa 4 kappaletta, paprikaa, kaalta, sibyl ja tällaisen. Tää oli Lidlissä herkkukierre niminen. Testataan nyt saman tien, että onko huijattu vai ei. Tää oli tosiaan, siinä luki uutuus. Jos jossain lukee uutuus, niin Jype käy silppuun kuin mikä. Ei sanota videota. Tehdään suoraan tämmönen pikku testi. Tämmönen. Taas miltä tää näyttää. Joo. No ihan tämmöstä. Testataan. On hyvä. Täällä on tämmöisiä sattumia, mutta en tiedä mitä tässä on kaikkea, mutta voin suositella paistopisteestä. Ja tässä semmoisena tähti on tällainen. Tämä on niin kuin tähtiherkkuna tässä kokonaisuudessa. Katsotaan, mitä tästä tulee. Jatketaan. Niin, siinä on vähän kaalta tehosekoitinta käytetty. Nois, tämmöistä. No niin, katsotaan, nyt on heitetty porkkanat ja en jaksanut alkaa raastaan tai vaihtaa tätä juttua, niin oho, no niin, no, porkkanat on nyt tommosia. Eihän niitten tämmösiä pitäisi olla. Mutta kun ei jaksanut alkaa vaihtaa, että täällä on nyt porkkanaa, nämä on tämmösiä. Arvasin, että näistä tulee tämmösiä. Sitten täällä on sipuli, joka on itse asiassa aika nice. Ja sitten täällä pohjalla on paprikaa. Eli tällaiset vielä. Ihan niin kuin vähän nyt tuo porkkana. Kyllähän sen periaatteessa voisi vielä, mutta ei. Se on ihan hyvä. Katsotaanpa, tuliko tästä nyt niin kuin, onko tässä tarpeeksi, tai siis tilaa. Mitäs mahtuisi sekoittaankin vielä. Mä veikkaan, että niin kuin, no tää on niin kuin, mahtuu tähän, mutta mahtuuko tässä sitten sekoittaa. Mulla ei oikein isompia kulhoja oo. Perseen reikä saakeli. Ei ihan nyt tai. Ja sitten tulee liikaa tiskiä. Katsotaan tästä ilman kameraa. Niin, vähän tiskejä tuosta viety osittain pois. Sitten testataan. Eli tämmönen. Katsotaan, että jos tossa olisi parempi sekoittaa. Sitten laitetaan ennen sitä, niin laitetaan tästä vähän, lorautellaan öljyä. Paljonhan nyt. Ihan silleen kunnolla. Laitetaan noin. Noin. Sitten pannaan maustetta, eli suolaa. Paljon laitetaan? Noin. Pannaan mä tänne vähän isonkin kulhon niinku pohjalle. Noin. Vielä. Noin. En tiedä, tuleeko tarpeeksi sitten vaan musta pippuri ja muutahan tähän oikeastaan tarttuu. No tonne pohjallekin. Noin. Ja tähän. No, olisiko siinä? Ja sitten laitetaan etikkaa. Joo, no, miten sitä aukeaa? Onnistuuko yhdellä kädellä? No eihän se onnistu. Noin. Ja sitten paljon lorotellaan tätä. Tätä nyt ei hirveästi kuittaa tarvinnut. Olisikohan se varmaan tossa. Katsotaan. Sitä voi lisätä sitten, jos tuntuu, että se ei ole tarpeeksi. Sitten
Kaitaan ne tänne. No oi vittu, ei tää kyllä auttanut yhtä. No joo, koitetaan. On tää sekoittaminen, no en tiedä onko tää yhtään vähän helpompaa tässä, mutta joo, sekoitellaan. No niin, nyt on tiskit tästä putsattu ja puolet siitä, tai niinku kuitenkin sitten kun painelija tossa teki. Tuoksuu jees. En maista sitä vielä, vaan laitetaan se nyt jääkaappiin. Tämän pitäisi olla oikeasti useamman päivän. Ja niinhän se varmaan tässä nyt sitten kuitenkin on. Mutta tämä niin tässä nyt joutaa vähän testiin jo tänään. Että sille ei voi mitään nyt. Pidetään kello varttia vaille 6, niin tässä pieni testi. Tai siis hevähdystauko. Ja tääkin on hyvä, että tää vähän tässä sullaa vielä, niin päästään sitten näitä paistelemaan. Nyt on jääkaapissa ostettuna ihan niinku ihan voi voitakin. Oli päässyt loppumaan kovaa rasvaa. Voi. Ihan voi voita. Juu. Katsotaas mitä tästä sitten tulee. Täältä tähän. Nyt semmonen homma, että tässä leivässä saattoi olla rusinoita. Se vähän laskee pisteitä, mutta en ole varma. Ehkä. Noin. Siinä käristyy. No niin. Nyt siinä on kaalijutskaa ja sitten tätä mättöä. Saako tästä nyt otettua sille, ettei se tuosta vähän tämmöstä sottoa testata. Toimii. Sopii hyvin. Sopii hyvin yhtä. Lihaa ja jää. Vähän hankalaa. Joo. Tätä voisi tehdä toistakin tämmöstä, mutta leivoksi vähän eri. Joku sämpylämainen. Suosittelen